seuraamista asti kiusaamassa ja tällä kertaa vihdoinkin aloitetaan Colin McRae Rally 2.0 pelaaminen. Mä oon jo kuvannut kertaalleen tän sarjan, mutta mä en ollut tyytyväinen siihen sarjaan sen takia, koska tän pelin championship on silleen, että sä valitset yhden auton ja sit sä ajat sillä yhdellä autolla sen koko championship, eli kaikki radat tästä pelistä. Ja mä en halua tehdä sitä, mä haluan vaihtaa autoja, joten mä suunnilleen puolessa välissä sitä edellistä kertaa, kun mä kuvasin tätä, niin mä päätin, että mä en kuvaa sitä, vaan pelaan koko pelin läpi. Ja tällä hetkellä mulla on kaikki auki. Kaikki autot auki tästä pelistä. Ja nyt mä haluan tässä sarjassa periaatteessa simuloin ton championshipin. Et mä ajan single ralleja. Mä ajan jokaisen rallin ja mä ajan ne eri autoilla. Ja sit se edellisessä kuvauksessa mulla oli vaan intermediate. Toi vaikeustaso on avoinna, että toi expertti oli lukossa. Nyt mulla on tääkin auki. Ja tää on aika jännä. Okei, joo, ei mitään. Tää on hienoa, että tässä pystyy 4 pelaamaan samaan aikaan ton ralli. Joo, mä en koske näihin autoihin välttämättä. Jos mä oikein muistan, mitä mä testailin näitä autoja, niin nää takavetoset ei ollut hirveän hyviä. Ja nää on B-ryhmäläisiä taas näin. Niin. Et mä ajan varmaan yhden Lancialla sitten jotain muita autoja, mutta yksi millä mä haluan ajaa on must have on tämä. Mun lemppariauto näistä. Mä en muista, onks tää 2000 vai 2001 vuoden Focus. Mutta mä en tykkää tästä niin paljon kuin 99 vuoden Focuksesta. Ja tässä on ne kaikki, mitä mä tuun ajaa. Ja järjestyksessä United Kingdom... hetkinen. Ei muuten oo, se alkaa Suomesta. Mä oon viimeksi ajanut United Kingdom. Niin, Finland, Greece, France, Sweden, Australia, Kenia, Italy, United Kingdom. Niin, aloitetaan tästä Suomesta. White gravel and mud tracks make this rally one of the fastest in the world. The yumps, crests and long corners also make it one of the most hair-raising drives for any rally driver, and also one of the most exciting to watch. Noin! Ja tää single ralli puoli toimii melkeinpä samalla kuin championship. Se vaan, että championshipissa ajetaan joka ikinen ralli ja rallipuolella ajetaan se yksi ralli. Mutta joo. Meillä tulee ole... Mitä mä tästä vaihdon ton? Eikö joo, tosta. Noin. Elikkä siellä olisi sadetta. Mietin vaan millä renkaalla lähtis. Kyllä varmaan lähes kuivan kelin renkaalla, koska... Joo, mä lähden kuivan kelin renkaalla. Tää on ehkä väärä. 3, 2, 1, go! Tää on mut aika jännä ajaa tätä peliä silleen, kun... Tää peli ei tue noita liipasimia, mitkä on ohjaimessa. Tattii tää tukee, koska tää on julkaistu just siihen aikoihin, kun Pleikkari 1:ssä oli tatit. Kun Pleikkari 1:stähän on olemassa kahta... Mitä se on? Pleikkari 1 taisi olla aika monta eri versio, mutta niinku ohjaimien puolesta niin on tatiton ja sitten tatillinen versio. Into
tavan, niin tää on jotenkin niin hieno peli vielä nykyäänkin. Ja tää on PC-versio tää, mitä mä pelaan. PC-versio, kaikki grafiikat täysillä, niin iso resoluutio kuin pystyy. Tää resoluutio ei oo 16:9, vaan tää 16:10. Mut se, minkä te näette, on 16:9. Koska mä tuun editoidessa muuttaa sitä, se on ihan pienesti venytetty kuva varmaankin. Mä en tiedä, mitä mä sen teen. Tai sit mä vaan teen jotenkin silleen, että mä siirrän sitä vähän johonkin suuntaan ja annan se resoluutio olla silloin, kun se on. Mä en muista, milloin tää julkaistiin. Jossain... En tiedä, onko tää 90-luvun lopussa vai 2000-luvun alussa. Jompikumpi. Voi olla 99 tai 2000. Ei kun onhan se pakko olla 2000-luvun puolella, kun siinä on noin 2000-luvun autoja. Koska tää 99 vuoden Focus ja sitten siinä on se uudempi Focus, niin... Tää on ehkä 2000 tai 2001 vuoden peli. Vittu, tää tuli junnuna pelattu ihan pirusti. Pajankaa hirveitä taisteluja. Taisteluja yritettiin eri pätkissä tehdä parempia aikoja. Niinku... Se oli hieno aikaa silloin. Se, mikä... Siinä on hieno, niin se Faja ja mun toi... Niin sanottu kilpailu ei ole vieläkään loppunut. Me ei enää tätä peliä tässä pelissä taistella, mutta nykyään se on enemmän tuolla Richard Burns rallin puolella ja sitten Dirt rallin puolella ja sieltä pientä kisailua. Ja me ollaan aika yhtä nopeita. Meillä on omat vahvuutemme eri autoilla ja eri maissa ja... Se on niin hieno. Joo, kuinka moni teistä on pelannut tätä? Mä voisin vaikka luulla, että aika moni teistä on pelannut tätä. Tää oli aika suosittu peli. Taisi olla yksi myydyimpiä rallipelejä, mitä silloin oli. Mulle ei ainakaan tuu mieleen mitään muuta rallipeliä siltä ajalta. Pleikkari ykkösen ajalta, joka olisi silleen... No V-ralli oli yksi. Mutta mä en tiedä, oliko se niin suosittu. Mä en ainakaan sitten... Mä en ole V-rallia pelannut kuin kerran. Ja sekin oli kaverin luona. Silloin kun mä olin junnu. Ei muuten näy vesisadet missä. Niin. Ihan hyvä, että otin ne kuivankelin renkaat. Kun noikin on vaan arvioita, mitkä tuossa ne keli... Ne kelijutut siinä alussa, siinä servisen arealla. Tää sisäkuvakulma on jotenkin niin hieno. Se on hyvä, kun tässä pelissä on sisäkuvakulma. Joka on aika jännä, että tällaisessa pelissä on sisäkuvakulma. Mutta tuo sisäkuvakulma, mä en ainakaan pysty siihen pelaamaan. Mulla tulee pää kipeäksi, kun mä pelaan sillä. Okei, meillä on 2 kilsan pätkä Joensuussa. Sitten on 5 kilsan pätkä Mikkelissä. Ennäköjään mulla on auto vähän rikki. Varmaan noista hypyistä hajoo toi auto jonkun verran. Championshipin pystyy tallentamaan. Tätä ei pysty. Mut joo, sit tää sisäkuvakulma on ihan kauhea. Heti kun tulee pomppuja tai täytyy kääntää, niin toi on ihan kauhea. Tää on aivan liian lähellä toi kuvakulma.
Tää on se, millä mä osaan pelata tätä peli. Ui, ui, yhden kymmenesosa. Eikö sadasosan nyt perässä? Nyt mä oon johdin. Tää oli yksi rata, mitä mä Fajan kanssa. Me tahkottiin tätä ihan kuin viimeis päivä. Kun tää on lyhyt kahden kilsan pätkä ja... Niin tää on just hyvä sellainen sprintti. Me ollaan jo nyt melkein maalissa ja minuuttiikan mennyt. Mä en yhtään muista minkälaisia aikoja me ajettiin silloin. Ois kiva löytää... Mutta taitaa kyllä Pleikkari ykkös... Pleikkari ykkösellä olla vielä ne... Se savet, missä löytää ne kaikki ajat. Harmi vaan, mulla on sit Pleikkari ykköstä nyt täällä. Vai se on vanhempi? Vaikka mulla olisi kylläkin se Pleikkari ykkönen täällä, niin en mä tätä peliä sillä pelaisi, mutta siltikin pelaisin tällä PC:n. Koska paljon paremmat grafiikat ja muutenkin paljon helpompi. No en mä pysty. Tällä hetkellä mä en pysty kuvaamaan Pleikkari ykköstä millään tavalla. Pleikkari kakkos pystyy, joten... En mä periaatteessa tarvitsisi kuin Pleikkari ykkösen muistikortin, mikä on just siellä Pleikkari ykkösen, mikä on vanhemmilla. Koska mulla on just se Pleikkari kakkonen, mikä pystyy... Millä pystyy Pleikkari ykkösen pelejä pelaamaan. Mä en yhtään tiedä, pystyykö kaikilla Pleikkari kakkosilla pelaamaan Pleikkari ykkösen pelejä. Kyllä siinä Pleikkari kolmosessa, niin ensin... saatan. Pleikkari kolmosessa on silleen, että ensimmäisen Pleikkari kolmosen versiot pystyy pelaamaan Pleikkari kakkosen pelejä. Mutta sitten nämä myöhemmät versiot, esim. Tämä versio, mikä mullakin on, niin nämä ei pysty. Niistä otettiin pois. En tiedä minkä takia on. Se voi olla, että se on ollut joku markkinointikikka silloin aikana, että yritetty kääntää Pleikkari 2 omistaja ja Pleikkari 3 puolelle. Ja sitten poistettu se ominaisuus vaan noista uudemmista sen takia, jos ei halutakaan enää tukea sitä. Sekin on varmaan ollut joku emulointisysteemi ja sekin tarvii päivityksiä vuosien varrella, niin jos ei Sony ole halunnut enää tehdä sitä, niin kuin päivittää sitä emulointisysteemiä, niin sit varmaan sen takia ottanut pois. Ei mitään hajoa. Se olisi niin hienoa, jos ne toisi esim. Pleikkari 4:lle silleen, että se pystyisi pelata Pleikkari 1:n ja 2:n ja 3:n pelejä kaikki. Mones mä olin? 5. Mä oon vielä rallissa johdossa. Sitten, mitäs meillä sitten on? Lisää kuivaa keli. Hyvä, että mun auto on täysin paskoina. Tää on rikkinäisimmät osat aluksi täältä. Se on hyvä, kun tässä pelissä on ihan pirusti ratoja. Suomessakin on 10 pätkää. Mä en muista kuinka paljon muissa oli, mutta mun mielestä kaikissa oli minimillään 8 pätkää.
Ja mä näytin sen maalista. Tuossa alussa niin ihan perusty eri pätkiä. Et silleen niinku pätkämäärältään niin tässä on paljon enemmän kuin esim. Dirt-rallissa. Sen takia, koska Dirt-rallissa on periaatteessa kaksi pätkää per maa. Maa ja sit niitä on pätkitty ja heitetty silleen, et pysty ajaa molempiin suuntiin. Tässä mun mielestä kaikki pätkiä ei pysty ajaa molempiin suuntiin, mutta joitain pystyy. Voisi vaikka sanoa, että 4-5 pätkää per maa on tässä pelissä, ja tässä on melkein varmaan 3-4 maata enemmän kuin Dirt Rallissa. Mutta se mikä tässä on se, että nämä pätkät on niinku 2-6 kilometriä. Taas Dirt Rallissa ne on helposti sieltä 7 kilosasta 15, vai mitä ne on ne pisimmät pätkät. Mut sekin vaikka tässä pelissä on ihan pirusti noita pätkiä, niin mä silloin junnuna pelasin suurimmaksi osaksi vaan Suomen pätkiä. Ja sit aina välillä kävi jossain muualla. Se oli niinku Suomi ja sitten britit oli ne kaksi maata, mitä mä eniten ajoin. Et mulla on varmaan peliajasta suurimmaksi osaksi ajelin näitä Suomen pätkiä. Tää on niin hienoa, kun tää lataantuu näin nopeasti niinku pätkästä toiseen vaan. Tääkin oli yksi mun lempparipätkistä. Ja ne pätkät, mitä mä vähiten ajoin, oli just asfalttipätkät. Ja mä silloin viimeksi, kun mä kuvasin tätä kuukausia sitten, niin mä huomasin, minkä takia mä vihasin niitä pätkiä jopa junnuna. On se, että tämän pelin fysiikat ei oo niinku... Nää on arcade-fysiikat, kyllä. Mut nää osuu hyvin käteen hiekalla. Hiekalla ja lumella. Mutta sitten asfaltti. Niin asfalttifysiikat tässä pelissä, ne ei oikein nappaa. Ja varsinkin kun... Noi potit. Mä voin sanoa, että mä tuun häviämään kaikki nää asfalttiralli, mutta noi potit menee ihan pirullista vauhtia asfaltilla. Sitten näillä hiekalla ne ei tunnu menevän mihinkään. Et mulla on eksperttipotit nyt ja mä oon 4 sekuntia johdossa. Tuossa asfaltilla toisinpäin. Kun asfaltilla tässä pelissä pitää niin paljon käyttää hyväksi noita tämän pelin fysiikoita, mitkä ei asfaltilla on niinku... Ne ei... Niissä ei mitään järkeä. Sä et voi ajaa silleen niinku... Kun toi oikeesti sä ajaisit autoa, vaan sun pitää ajaa ihan järjettömän ihmeellisesti, että sä pärjää sen. Taas hiekalla niinku oikea elämän jutut toimii. Jokseenkin. Kyllähän tässäkin, kun hiekalla ajaa, niin on joitain tällaisia, että tässäkään mitään järkeä, mutta... Hyvässä johdossa. Saisinko mä nyt... korjattua tätä enemmän? Turpo. Ei jarruihin tarvi koskea. Noi ainakin. Jarrut.
diffi. Noin. Mä en tiedä paljon toi, kun tossa on just toi, että kori vaikuttaa aerodynamiikkaan ja tällä, niin mä en tiedä paljon se tässä pelissä vaikuttaa joku aerodynamiikka. Ui saatan! Ja paljon tällaisessa pelissä, niin aerodynamiikka vaikuttaa. Voihan se olla, että jos on pienempi aerodynamiikka, niin tää auto menee suorilla hitaampaa tai kiihtyy hitaammin tai jotain, en mä tiedä. Ei ainakaan mutkaa, jos sä oot tullut yhtään mitään. Nää hypyt oli mun lemppareet myös. Se on hyvä kun tätä peliä kun pelaa, se on hyvä kun alkaa muistelemaan kaikkia niinku sitä fiilistä, mitä silloin junnuna oli ja kaikki mitä teki silloin. Mulla on silleen jännä muisti, että mä en muista nimiä enkä mitään niinku sillasia, mutta mä muistan naamat, niinku ihmisten naamat ja sitten just varsinkin peleissä, jos mä oon kiinnostunut jostain pelistä tosi paljon ja mä oon pelannut sitä paljon, kuten tätä peliä. Mä muistan ne kaikki pelikerrat. Tai no kaikki ja kaikki, siis kaikkein parhaimmat pelikerrat. Ne pystyy niinku periaatteessa visualisoimaan sen. Sen mitä on tapahtunut. Se on jännä. Ihmisen aivot on ihan saatana jännä. Vittu se alun ulosajo. Ui saatana, meinaa kostautu. Mä kokeilin tähän peliin Fanatecia, toimisiko tässä ratti, niin Fanatec kyllä toimii. Toimii, mutta se ajettavuus on silleen, että ei kiitos. Ei mä paljon jää. Niin, se ajettavuus on ihan kauheeta kuraa. Ohjaimella. Nyt kun mä pelaan Pleikkari 4 ohjaimella tätä, niin tää on niin suunniteltu ohjaimelle tää peli. Onko hyvä kun pelaa just tällaisia vanhoja ajopelejä, kun tässä ei oo, näissä ei oo just noita liipasimia käytössä, niin sä joudut peukalolla painaa kaasua ja jarrua. Niin peukalo alkaa tulla rakkoja ja vaikka mitä. Vielä nykyäänkin. Silloin junnunakin tuli jo jonkun aikaa tuli rakkoja. Mut mitä enemmän pelas näitä tällaisia pelejä, niin se sormi niinku tottu siihen, että pelas sillä tyylillä, niin niitä rakkoja rupes tulee vähemmän ja vähemmän sormiin. Nyt kun taas on vuosien jälkeen, kun on tottunut tohon liipasimmilla ajoon ja niin siitä ei niitä rakkoja tuu eikä mitään, niin sit nyt yhtäkkiä kun alkaa taas pelaamaan tällaisia pelejä, missä on tää X ja 4 pleikkarilla, niin taas alkaa ajaa peukalolla, niin taas on peukalossa hirveet rakot. Siksi en mäkään pelaa tätä kun tän Suomen ja oikasin Suomen ja sitten mä en pelaa jotain muuta, en mä pysty pelaamaan tän kauempaa. Mulla ei nyt tuntuu, että kohta on rakko tulosta.
journey press is the free now. Tietenkin mä voisin noin... Uuu, vittu. Tietenkin mä voisin noihin bumpereihin pistää ton. Bumpereihin pistää ton kaasujen jarru, mutta pelaan tätä vanhalla kunnon tyylillä. Eiks näitä on vielä kaksi? Joo, kaksi vielä. Hyvä ilma. Jaksako vetoa, että sitten kun pääsee britteihin, niin siellä on vesisade jatkuvasti. Noin. Viimes pätkä. Oi, onks tää tää pätkä? Ui, hitto, tääkin on varmaan mun yks lemppareista. Oikeastaan kaikki Suomen pätkät on mun lemppareista. Joo, tää on tää. Tää on loistava pätkä. Heti tulee mutkat silmille. Tona ajaa kovaa tällä hetkellä. Ne ei kun näkään nyt niihin vaan ajan. Mutta mä lähdin väistää tota checkpointti-merkki. Jossain peleissä, olikohan se VRCs varsinkin, niin oli silleen, että kun sä ajoit tollaseen, niin sä sait aikasakkoa ja sitten se oli kova kuin mikäkin. Että auto oikein hajosi niin. Tää vähän tuntuu niinku, että olisi yksi noista radoista toisinpäin. En tiedä miksi. Ui, perhana, mennään kahden renkaan mennä. Ai niin joo, ja sit sen lisäksi, kun tässä pelissä on on näitä ratoja. Jo valmiiksi enemmän kuin D-rallissa. Niin joka ikinen rata tässä pelissä on mahdollista peilata. Tuolla on sellainen niinku cheat-koodi, jonka sä voit niinku cheatata itsellesi, jos haluat. Tai sitten unlockkaa tämän peliä pelaamalla. Ja sä pystyt niinku peilikuvaks pistää joka helkutiikki sen radan. Ja sitten tuplaa vielä sen ratojen määrä. Koska ne tuntuu aivan erilaiselta ajaa, kun sä peilikuvaat näin. Joka on ihan pirun hieno ominaisuus. Mä en tiedä pystyisikö... Kyllähän sen pitäisi nykyäänkin vielä olla mahdollisuus.
Ja sitten on... Tähän aikoihin, kun tää on tehty, niin on mahdollista tehdä sen. Miks se sitten nykyään? Mones moni. Ykkönen ja... Onks tos nyt niinku... Melkein puoli minuuttia johtoa, mut nää aika paljon niinku Macreillä ja Ericssonillakin on hirveä ero. Mut joo, siinä oli Suomi ja tota seuraava kerralla oli... Mikäs siellä seuraavaks on? Mä en muista mikä seuraava kerralla on, mut tota... Meidän pitää sen tauon. Kello näyttää, että on puolen tunnin kohdalla, eli kerkeen kaksi kisaa vetää yhteen jaksoon. You have unlocked a cheat reduced gravity, paitsi että mulla... Miks mulla on ollut muka toi avattu? Voi olla, ettei mulla ollut avattu. Mulla ei ollut kaikki avattu. Alright! Sitten jatketaan. Viimeksi me ajettiin Suomi. Tällä kertaa ajetaan... Ajetaan. En tiedä mitä ajetaan, mutta mä valitsen uuden auton. Viimeksi mä ajettiin Focuksella. Jospa sitten... Haluan nähdä mikä se on. Täällä on Grease. Okei. Mä haluun siihen käyttää... Seattia. A very dry, dusty rally with some very rough gravel roads and tortuous hairpins. A number of different gravel types mean that the rally driver must adapt their style slightly throughout each stage. Alright, tota, ensimmäinen puoli tuntia tästä ensimmäisestä jaksosta oli... Se oli... Silleen, että siinä oli... Pelin resoluutio oli jotain 1600 kertaa 1024. Nyt tää on Full HD. Full HD resoluutio mulla tässä pelissä. Joten se, tää ei enää näytä niin venytetyltä kuin se edellinen puoli tuntia. Ja tää on sen takia, koska tähän oli modipätsi. Tai no niin, community patchi. Joku on tehnyt tähän sellaisen full screen. Tai widescreen homma. Tää näyttääkin paljon paremmalta kuin... Ja toinen, kun tässä on isompi resoluutio. Tällä kertaa... Myös sen patchin mukana tulee... Toi... Toisenlainen control, tätä paddy-supportti. Mä aikaisemmin jouduin ajamaan noilla niinku XL4 pleikkariohjelmissa. Noilla nappuloilla. Ja, niin. Nyt mä voin näillä, mitkä nää liipasimilla ajaa. Kuten suurin osa nykypäivän peleistä. Ajetaankin. Mun taittaa vähän tahmea tää auto. Siellä noissa mutkissa tuntuu niin perhän tahmeelta, ettei se lähde mihinkään liikkeen. Hitto mä jään. Ai niin joo, ja sitten tää sisäkuokulma
Näyttää hieman paremmalta kuin on tää Full HD. Miten me sillä tuo ajaa sen? Tulee pää kipeeksi. Ei mä 4 sekuntia. Se mä oon muka 4 sekuntia jäljellä. Mitä Seatti voi olla näin paljon hitaampi kuin ne muut autot? Statsien mukaan Lancerin pitäisi olla hitaan. No statsi ei saa statsien. Mitä hitto on 0,9 näillä? Statseissa on pelkästään teho ja paino, kohan siinä. Ei mitään muuta. Ei, silti mä jäin 1,5. Se oli varmaan sen takia, kun mä ajoin sinne ulos. Ei, siellä on toinen säätti. Tää ohjattavuus on ihan ihmeellinen taas pitkästä aikaa. Siitä on joku viikko, 2 tuntia sen ekan 1,5 tuntia tästä jaksosta kuvasin. Mielenkiinto hävisi aivan täysin yhtäkkiä tähän. Tai siis silleen niinku... Ei se mielenkiinto silleen hävinnyt, mutta niinku tuli muita sellaisia pelejä, mitä halusi pelata. Kuten Arma 3 ja Apexia ja kaikkea muut sellaista jännää siinä välissä. Vihreitä. Mä oon saamaan statsin takas. Statsin. Nyt on tiukka. Kenenköhän auto tää onkaan? Ikkunoissa ei oo... Ainakaan kenen tää ois. Mä yhtään muista kenen toi numero 9 on. Varmaan olisiko ollut Rovan perä vai? En edes muista, ketkä ajot tällä Seatilla silloin, kun tää on tullut. Ihan loppuun toi takavallu rikki. Mitäköhän kaikkee muut hajos? Ah, kori ei hajo. Eli se ei ottanut sitä viimeistä kolaria ollenkaan. Three, two,
Lyö sitä liekkiä. Mutta painoin väärää nappulaa tuossa alussa, et sais ykkösen sisään. Hekkinen, kuinka... Miten vitus voi 2,5 sekuntia tohon ensimmäiseen? Oi saatana. Täytyy muistaa seuraavan kerran painaa oikeen nappulan. Käänny... Mä en enää sekuntia kiinni ottamista. Se vaan pätkää jo lopussa. Tää on varmaan taas näitä 2 kilsan pätkää. No, tää taisi olla taas silloin 2 kilsan pätkä ja mä niinku periaatteessa hävisin jo enemmän siinä kuin jollain pidemmän. Oho, meni 2 sisään suoraan. Ei. Aina näillä ensimmäisillä väliaikapisteillä, niin... Jäljessä, mitä helvettiä. Tää on paljon tyypeimpaa kisaamista kuin Suomessa. Mitä mä olin jonkun 5 sekuntia elämä? Sadasosa. Tää on enemmän mainosta tässä pelissä kuin missään... Nyt on nää... Niinku edes D-rallissa ei oo näin paljon mainoksia. Sinne se 15 sadasosaa meni. Se on aika jännä, että rallipeleissä on melkein aina ollut niinku väliajat. Näytetty, että paljon saat jäljessä noista vastustajista. Kun IRL:hän, sähän vasta näyt pätkän lopussa, että kuinka paljon nopeammin. Mitä vittu, 2,5 sekuntia melkein. Mitä helvettiä. Äkkiä karkuu, et pysyy se 2,5 sekuntia. Ei. Enää 2 sekuntia. Kaasua! Yes, 2,36. Alle 3 minuuttia. Joo, difference on pelkästään rikki. Suomessa tää auto haisi aika
paljon sen takia, kun siellä oli hirveästi niitä hyppyjä. Nyt tässä Kreikassa ei ole oikeastaan mitään, mikä hajottaa saatu. Paitsi kivet ja tällaiset, mutta niihin ei tarvi ajaa. Vittu, kun toi nuotti tulee just niinku viime tingassa joskus. Mut toi on tosi vaikee kuunnella. Kuunnella, mitä toi sanoo. Varsinkin jos ite höpettää samaan aikaan. Mä luotan noihin nuoliin, mitkä tuo ylhäällä. Tuossa esimerkiksi Dirrallissa mulla on niinku koko hoodie pois ihan sen takia, koska mä en tykkää hoodeista. Mä en tykkää ajaa ajopelejä, missä on hoodie. Niin siis, mulla on yleensä hoodie pois, jos niinku ite autossa on esimerkiksi näkee vaihteet tai jotain muuta. Et kunhan mä saan tietää, mikä vaihe mulla on siellä sisässä, niin se on ihan hyvä. Et silloin se ei haittaa mitään, jos mä ajan H-shifterillä ja autossa ei mitään, mikä näyttäisi, mikä vaihde on sisällä. Silloin se ei haittaa, koska mä tiedän heti, kun mä kosken siihen vaihdekäteen, mikä vaihde siellä on. Dirrallissakin kaikki nuotit, niin ihan kuulon perusteella mä ajan. Jos mä en muista pätkää, mä kyllä muistan nykyään aika hyvin kaikki Dirrallin pätkä. Se rallipeleissä on vähän huono, että näissä on ihan pirun vähän näitä pätkiä. Ja sä niinku alat muistaa näitä pätkiä tosi helposti, kun ei niitä on niinku samaa määrää mitä IRL tuolla on VRC:ssä. Kun VRC:ssäkään joka vuosi ei ole samat pätkät, vaan ne vaihtuu ne pätkät. Esimerkiksi Suomessakin joku pätkä vaihtuu 4 vuoden välein. Tai siis tulee silleen, että siinä 4 vuoden väli. Ennen kuin se sama pätkä tulee uudestaan, ja silloinkin se voi olla erilainen, että se alkaa eri kohdasta. Ui, taas alle 3 minuutin. Mitä mä nyt yhtäkkiä rupesin ottaa kirje? Taas puoli sekuntia, eli mitä helvettiä? Yhtään tiedä, miten pitäis tänään ajaa. Tää no, kyllä sen suunnilleen tietää, miten ajaa, mutta se on vaikea toteuttaa tällä fysiikan. Kun näkisikin jotain. Toi on hyvä vaan. Vaikka toi kaasu onkin tuolla liipasimessa ja jarru, niin ne on silti on-offi, ne ei oo sellaisena. Niinku ne liipasimet ei toimi liipasin muodossa periaatteessa, ne toimii nappeen. Koska tähän aikaan, kun tää peli oli, niin ainoa missä oli tommoset liipasin sydämit oli oikeastaan ratti. Ei ohjaimissa ollut liipasimia, vaan kaikki oli nappeja. Ah, se oli lyhyt. Mm.
Joo, ei totta säätäkään tarvi katsoa ollenkaan, kun... Three, two, one, go. Mun mielestä tässä... Näissä ei edes sada. Mä en tiedä, saako tänne Kreikkaa sadetta tässä pelissä. Tässä varmaan kattoa joskus. Mutta ainakaan, että tässä Kareerissa ei ikinä tule sadetta. Tai Kareerissa näissä ralleissa. Championshipissa. Ja siinä meidän ralleissa. Miten mä oon johdossa vieläkin, vaikka mä kävin siellä ulkona? Ui saatan! Tää mutka! Mä unohdin toi ihan täys. Eikä mä kattonut nuottia, kun vasta ui perkele, mitä vittua! Takasin ylös. Nytkö se mun johto sitten meni tohon? Täällä on näitä surprise-mutkia enemmän. Ui saatana, 945. Nyt täytyy painaa oikeesti kaasu. Ja ui, kun se oli hieno mutka. Ei! Melkein 10. Ei yli! Mitä vittua? Miten ne yhtäkkiä tällä... Just tällä kyseisellä pätkällä ottaa noin paljon kirje? Vedi on muutenkin pihalle, niin vittu vie. Ja sitten yhtäkkiä noin jotain ihan turbopuusteja tällä pätkää. Ja tasan 10 sekuntia jäljessä. Oi luoja. Mites se vaikuttaa? Huh, siellä on vielä 2 sekuntia väliin. Me vielä voi voittaa. Ja heti sekunti 10. Tää helvettiä! Oli niinku puolesvälistä tää koko rallia, niin noin hidasteli. Ja nyt yhtäkkiä ottaa loppukirja tossa. Niin oli niinku alkukirja ja loppukirja. No nyt niillä ei mitään kirja taas. Ei vittu! Taas tällainen surprise mutka. Nyt mä varmaan jäin taas. Se menee niin niinku pienikin virhe, niin se on siinä. Jep, 368, nyt mä häviän. Long three left.
Ei! Vauhtia, Seatti! No niin, sekuntia ainakin otettu pois tosta. Tähän menee ihan totiseksi tää homma. Ja mä en tiedä, oliks tässä 10 pätkää tässä maassa. Voi olla, että tässä on vaan 8 tässä Kreikassa. Täytyy mennä sillä periaatteella, että on 8 vai ja tää on viimeinen pätkä. Alkaa linjat olee silleen just hyviä, että... Ei, se meni vituiksi. Kaasua! 1-6-2, please. Olen johdossa, please. Mun mielestä mä oon johdossa. Sekuntien alle sekunti. On tässä ky... States of na... States 9 of 11. Okei, vittu. Tässä on 11. Sinänsä toi 11 taitaa olla toi yleisöeko. Saan kaiken korjat. 3, 2, 1, go! No niin, nyt nää joitain pätkii toiseen suuntaan. Jes sitä. Nyt niitä sekunteja lisää. Viitti jätkää, sinne yleisöekolle ei viitti jättää silleen, että on niinku sekuntiväliä vaan. Koska siellä se on helppo hävitä. Muistan, että yleisöekot oli tosi vaikeita. Vaikeimmin vaikeista se. Mutka. Ainakin Michelini mainostetaan kunnon. Aha, oikeassa ei tosta. Ei mitään. Mä muistan jossain VRC-pelissä, mikä oli Pleikkari kakkoselle, niin sä sai 5 sekuntia vai 10 sekuntia aikasakkoa, jos sä et ajanut noitten checkpointien välistä. Se niinku otti sen checkpointin, mut se antoi niinku 5 sekunnin aikasakon tai jotain sinne päin. Joka oli välillä ihan helvetin tyhmä. Niinku, sinänsä se on aika tyhmä systeemi, mutta... Varsinkin kun ne checkpointit oli joissain kohtia silleen, että tie oli varmaan 4 auton leveä ja sitten se, ne checkpointit oli silleen 1,5 auton levyisenä alueena siinä keskellä. En hirveästi oo pistänyt tota väliin lisää. 1,5 sekuntia. Right.
tällä pätkällä. Nyt on vaan mahdollisimman paljon väliä, niin nyt yleisö EK:lla yrittää vaan pitää itsensä pinnalla, niin sanotaan. No niin, nyt se ei ollut ainakaan puolta sekuntia toi ekan checkpointin väli. Ui, ei saa! Jes, se oli 5. Tota mutkaa ei muuten sanottu ollenkaan. Vai sanoko? Yhtään huomioon. Tää on se pätkä, missä ei just tällaisia yllätysjuttuja. Mutta kun ei näette joittekin nyppyjen jälkeen ja näe yhtään mitään, kun toi auto perä on ens. Kaks. Lisää vauhtia. Ei! Ei vähemmän vauhtia, vaan lisää vauhtia. Come on, räyhä. Ui saatan! Nyt alkaa olla sellaista riskipeliä, että takapää ja etupää molemmat hippoo puita. Kolme 40. Mitä helvettiä? Nyt on kyllä hyvä väli. 7. Nonni. Yleisö EK vaan. Kunhan vaan pääsee maaliin, niin se on siinä. Joo, se on super stage. Kattokaa tätä grafiikkaa. Se on hyvä, kun siihen aikaan. Tää peli on julkaistu. Niin, tietokoneet ja sitten Pleikkari 1, millä tää myöskin julkaistiin, niin niissä ei ollut niin paljon tehoa. Niin paljon tehoa, että toi auto olisi voinut pitää yhtä tätä. Hyvän näköisen. Nyt se joutuu toi peli renderöimään kaksi autoa. Niin, sen takia toi tää auton modelli meni tällaiseksi. Tää toi tekstuuri meni tosta autosta ihan hemmetin huonolaatuiseksi. Sitten jos mä oon oikein ymmärtänyt, niin tää ei hajoakaan niinku ulkonäöllisesti tää auto nyt näissä yleisö-ekoissa. Senkin mä oon huomannut, että näissä yleisö-ekoilla niin vaihteiden vaihdot, niin välissä ei ota nappulaa ollenkaan. En tiedä, eikö pelimoottori sitten muka pysy perässä tai jotain. Ei, mä hävisin. Mä hävisin tuolla toisella puolella! Mitä helvettiä? Ainakin voitin koko. You have unlocked the lines ja integraale. Näköjään se unlockkaa kaikkia noita juttuja.